se eteen. Salin koko on oikein. Joo, kyllä. No, hyvä yleisö. Aletaan pikkuhiljaa aloittelemaan. Mä nyt tarkistan tällä tavalla kysymällä tuolta, kun meillä on se striimas on. Striimas on kunnossa, joten myöskin ne, jotka ovat kotona katsomassa tätä tilaisuutta, ovat valmiita. Ja onko löytynyt, jaa, onko siellä tuoleja? Ei taida olla ihan kaikille, mutta sehän on, niin kuin, sori vaan teille, jotka joudutte seisomaan, positiivinen ongelma meille, että yleisö on näin paljon. Toivon mukaan järjestäjät pystyy löytämään jotakin sinne. No niin, hyvät ystävät, tervetuloa avoimeen kuulemiseen. Aiheena on Yhdysvaltain ja Suomen välillä solmittava puolustusyhteistyö. Sopimus, joka on allekirjoitettu Washingtonissa joulukuussa 18. päivä. Suomen puolelta sen allekirjoitti puolustusministeri Jan Häkkänen ja Yhdysvaltain puolesta ulkoministeri Antony Blinken. Miksi näin ollaan tässä tilanteessa? Se johtuu tietysti siitä, että Venäjän hyökkäyssota käynnisti suuret muutokset ulko- ja turvallisuuspolitiikassa. Suomi liittyi NATOon, sotilaallisesti liittoutui siis 4. päivä huhtikuuta viime vuonna. Ja eduskunnassa on ollut käsiteltävänä useita tähän liittyviä lainsäädäntöjä. Nyt on juuri valmistunut eri valiokunnista lausunnot ulkoasiainvaliokunnan mietintöä varten, jossa käsitellään sofa-sopimusta, joka on sieltä 50-luvun alusta, kuten Pariisin sopimuskin, jossa säädellään sitä sotilaallisen yhteistyön periaatteita, joita Naton toiminnassa on. Mutta meidän aiheena on siis tämä puolustusyhteistyösopimus Yhdysvaltojen kanssa, joka on kahdenvälinen sopimus ja vastavuoroinen. Ja se tavallaan on ehkä syventävä tai laajentava verrattuna tähän itse NATO-sopimukseen liittyvien sotilaallisen yhteistyön perisääntöjen kanssa. Siinä on enemmän yksityiskohtia ja enemmän jossain määrin myöskin vapauksia niille joukoille sitten näistä pelisäännöistä tässä DCA-sopimuksessa hyvin pitkälti sovittu asioita. Siinä tietysti lähtökohta siinä sopimuksessa, DCA-sopimuksessa, sen artiklan ensimmäisessä kohdassa on kysymys siitä, että osapuolet ovat kummatkin suvereeneja valtioita. Ne kunnioittavat kunkin maan lainsäädäntöä ja kansainvälisiä velvoitteita. Mutta niissä on myöskin eroja niiden DCA-sopimusten kanssa, joita on tehty eri Pohjoismaiden kanssa. Ja tässä nyt mainitsen yhden eri erovaisuuden, koska siihen tulemme kohta palaamaan. Suomen ja Yhdysvaltojen kesken ei ole mainittu samaa, joka on Norjan ja Tanskan sopimuksissa, jotka liittyvät esimerkiksi ydinaseiden varastoimiseen ja siihen liittyviin säädöksiin. Ne on näissä Tanskan ja Norjan sopimuksissa nyt, mutta ei siis tässä meidän ja Yhdysvaltojen sopimustekstissä, joka on siis vielä eduskunnan käsittelyä vailla. Natollahan ei ole omia ydinaseita. Niitä on Yhdysvallat sijoittanut Saksaan, Hollantiin, Belgiaan, Italiaan ja Turkkiin. Noin 100 niin sanottua taktista ydinasetta. Ja lopullisen käytön näiden aseiden käytöstä päättää Yhdysvaltain presidentti. Miksi mainitsen tämän? Niin se on se, että jo menneessä presidentinvaalikeskustelussa ehkä eniten kuitenkin sitten puhuttiin siitä, onko Suomessa tarpeellista muuttaa ydinenergialainsäädäntöä, jota nyt sitten tavallaan tämän DCA-sopimuksen myötä tulee ajankohtaiseksi. Mutta siis kuulemisen aiheena on tämä DCA-sopimus, ja siinähän on määräyksiä joukkojen sijoittamisesta, heidän materiaalivarastoinnista, verotuksesta, maahantulosta, tuonnista, viennistä, monista tämän tapaisista kysymyksistä ja myöskin rikosoikeudellisesta vastuusta. Eduskunta päätti tämän sofa-sopimuksen suhteen, että kun se kuuluu perustuslain alaan, niin se tulee käsitellä, niin kuin hallituskin oli esittänyt, 2/3 enemmistöllä. Siinä tietyssä mielessä
puututaan kunkin maan suvereniteettiin, ja se edellyttää silloin tätä laajaa enemmistöä perustuslain näkökulmasta. Ja näin varmasti tulee käymään myöskin DCA-sopimuksen kanssa. Nyt tarkoitus on edetä sillä tavoin, että meillä on tässä 6 loistavaa asiantuntijaa kertomassa eri näkökulmia tähän puolustusyhteistyösopimukseen ja sen vaikutuksiin, joista järjestäjät, joita ovat Vapaus valita toisin -yhdistys, Suomen rauhanpuolustajat ja Rauhanliitto, kokevat, että ei ole käyty riittävän moninäkökulmaista ja kriittistä keskustelua. Ei oikeastaan ollenkaan. Ja siksi halusimme järjestää tämän tilaisuuden. Tarkoitus on, että ensiksi Erkki Tuomioja, joka on toiminut myöskin ulkoministerinä, on ulko- ja turvallisuuspolitiikan pitkän ajan asiantuntija ja kirjoittaja. Tarkoitin harrastajalla sitä, että seuraat sitä erittäin tarkoin, vaikka et juuri nyt ole enää kansanedustaja. Mutta kuinka ollakaan, tuli freudilainen lipsahdus. Sitten meillä on tässä suurlähettiläänä toiminut Heikki Talvitie. Hänellähän on laaja Venäjä-tuntemus myöskin, ja nykyisin hän haluaa käyttää titteliä, joka on itse asiassa arvonimi erikoislähettiläs. Ja sitten meillä on Markku Kivinen, emeritusprofessori, joka on Aleksanteri-instituutissa johtanut Venäjä-tutkimusta ja tuntee hyvin kysymykset. Aloitamme niin, että nämä 3 asiantuntijaa käyttävät nyt ensiksi puheenvuoronsa. Ja kun tämä on avoin kuuleminen ja ikään kuin eduskunnan valiokuntakuulemisen kaltainen, toivomme lyhyitä ja tiiviitä puheenvuoroja. Ne ovat myöskin kirjallisesti saatavilla aikanaan sitten varmaan erilaisissa sosiaalisissa medioissakin. Ja sitten meillä on jo nyt täällä paikalla, me olemme siis kutsuneet myöskin eduskuntaryhmien edustajia tänne, ja olemme saaneet tänne Vasemmistoliitosta Merja Kyllösen, ja sitten sosiaalidemokraateista tulee Kimmo Kiljunen, mutta hän äänestää ensiksi työministeri Arto Satosen luottamuksesta, että sen jälkeen kun nappia on painettu, niin hän tulee tänne. Ja he esittävät tässä sitten kysymyksiä, niin kuin valiokuntakuulemisessakin. Sitten me jatketaan sen jälkeen enemmän arktisilla kysymyksillä ja pohjoisen ulottuvuuden kysymyksillä. Ja niistä meillä on täällä emeritusprofessori Lassi Heininen. Ja sitten professori Laura Junkka-Aikio, ja tämän kuulemisen päättää kirjailija Veronika Pimanov, koska hän on perehtynyt siihen, että miten Yhdysvallat ylipäätänsä maailmalla näyttäytyy tukikohtien, lähetystöjen ja niiden kautta. Meillä oli tässä tarkoitus myöskin, että saamelaiskäräjien Tuomas Aslak Juuso olisi ollut täällä, mutta hän joutui perumaan ulkomaanmatkan vuoksi. Ja valitettavasti sitten muut eduskuntaryhmät eivät ole toistaiseksi ilmoittaneet halukkuuttansa osallistua tähän. Kovasti kyllä yritimme sitä, mutta olemme iloisia siitä, että 2 kansanedustajaa täällä on 2 eri eduskuntaryhmästä. Nyt Erkki Tuomioja, pyydän, että käytät asiantuntijapuheenvuorosi. Joo, kiitoksia. Arvoisa kansanedustaja, hyvät kuulijat. Maailmassa on 3 eksistentiaalista uhkaa, jotka kohdistuvat koko ihmiskuntaan ja inhimillisen elämän jatkamismahdollisuuksiin. Ydinaseet, ilmastonmuutos ja luontokato. DCA-sopimuksen yhteydessä voisi puhua kaikista 3, mutta keskityn ydinaseisiin. Ilmastonmuutos ja luontokato eivät sopimukseen suoraan liity, mutta epäsuorasti voi arvioida DCA-sopimuksen lisäävän fossiilisia polttoaineita käyttävien aseistettujen kulkuneuvojen mylläämistä Suomen luonnossa ja siten myös edistävän ilmastonmuutoksen ja luontokadon etenemistä. Näin siitä huolimatta, että sotilasliitto NATO on myös hyväksynyt kunnianhimoiset tavoitteet sotilaallisten toimintojen kasvihuonekaasupäästöjen vähentämisestä ja niiden nettomääräiseen pysäyttämiseen vuoteen, että Suomen hallitus tulee vielä nikottelemaan niiden kanssa aivan toisenlaisella tavalla kuin puolustusmenojen 2% BKT-tavoitteen kanssa, jonka olemme jo saavuttaneet. DCA-sopimuksessa ei myöskään ole sanaakaan ydinaseista. Sen käsittelyn yhteydessä on kuitenkin jo käyty Suomen ja ydinaseiden suhteesta keskustelua, ja sitä on todella syytä käydä, ja siitä saadaan myöskin eduskunnan selvä kannanotto.
liittyessään ydinaseallianssiksi itsensä määrittelevään sotilasliitto NATOon, Suomi on myös hyväksynyt sen, että liittokunta nojaa ydinpelotteeseen. Sitä ei voi yksipuolisesti tietenkään purkaa, ja sen ylläpitäminen on välttämätöntä, kunnes ydinaseriisunta saadaan kattavasti toteutettua. Mutta tämä ei kuitenkaan tarkoita sitä, että ydinpelotteen epävarmaa ja vaarallista olotilaa tulee pitää tyydyttävänä ja muuttumattomana. Ydinasepelote perustuu siihen, ettei vastustaja uskalla käyttää ydinaseita, koska siitä seuraava vastapuolen ydinaseen tehty vastaisku tuhoaisi myös hyökkääjän. Ydinsota vaarantaisi koko inhimillisen sivilisaation. Alueellinenkin ydinsota romahduttaisi maailman ruokatuotannon ja johtaisi valtavaan nälänhätään ja siitä seuraaviin väkivaltaisuuksiin. Ja siksi Reagan ja Gorbatsov totesivatkin 1985 Reykjavikissa, ettei ydinsodassa olisi voittajia eikä sellaista koskaan tule käydä. Suomi on liittynyt NATOon ilman ennakkoehtoja, samoin oikeuksiin ja velvollisuuksiin kuin muutkin jäsenvaltiot. Olemme sitoutuneet antamaan tarvittaessa apua muille jäsenvaltioille, jotka puolestaan ovat sitoutuneet meidän auttamiseemme, jos puolustuksemme sitä tarvitsee. Tämä ei kuitenkaan rajoita, saati estä sitä, että toimisimme edelleen sodan uhan vähentämiseksi ja rauhantilan turvaamiseksi. Suomen tulee edelleen toimia muun muassa kaikkien Pohjoismaiden pitkään ja johdonmukaisesti kannattamaan ydinaseriisunnan edistämiseksi. Suomi ei ole suinkaan ainoa NATO-maa, jonka lainsäädäntö kieltää ydinaseiden tuomisen, sijoittamisen ja kauttakulun alueellaan. Sekään, että Suomi liittyisi YK:n ydinaseiden täyskieltosopimukseen, jota edellisen eduskunnan aikana vielä 3 silloista yli 50, kaksi liittyä sopimuksen ratifioineiden maiden joukkoon. Mikään DCA-sopimuksen harjoituksiin, joissa ydinaseita käytettäisiin hyökkäykseen. Ydinasevarustautuminen ja suunnittelu on pidettävä erillään muusta puolustussuunnittelusta ja tavanomaisin asein tapahtuvasta harjoittelusta. Tämä ei suinkaan heikennä Naton ydinasepelotteen uskottavuutta, joka perustuu mannerten välisiin ja sukellusveneisiin sijoitettuihin strategisiin ydinaseisiin. Ydinaseiden sijoittaminen laajemmalle tarkoittaa taktisten ydinaseiden levittämistä ilman, että ne tehostaisivat globaalia ydinasepelotetta tai millään muullakaan tavoin parantaisivat niitä alueelleen ottavien maiden turvallisuutta, vaan se päinvastoin vaarallisella tavalla ruokkisi käsitystä rajoitetun ydinasesodan mahdollisuudesta ja madaltaisi ydinaseiden käyttökynnystä. Tällaisessa tilanteessa pitäisi olla itsestään selvää, ettei Suomella, eikä sen puoleen myöskään Natolla tai Yhdysvalloilla, ole pienintäkään intressiä poistaa ydinenergialaissamme olevaa ydinaseiden ehdotonta kieltoa. Se ydinaselonksuttelu, jota Suomessa tänään tapaa, ei perustu pienimmässäkään määrin NATO-jäsenyyden tai DCA-sopimuksen vaatimuksiin. Se tuntuu perustuvan jonkinlaiseen tunneperäiseen käsitykseen siitä, että meidän olisi tavoiteltava Yhdysvaltain suosiota luopumalla kaikesta omaehtoisesta harkinnasta ja suvereenisuutemme varjelemisesta. En tässä ota kantaa DCA-sopimukseen sellaisiin kohtiin, joihin en ole voinut perehtyä. Totean kuitenkin, että sopimusta on läpikäytävä huolellisesti ja kriittisesti, ja jos sen jälkeen lopputulema on, että voimme sinne muiden Pohjoismaiden tavoin tällaisen sopimuksen hyväksyä, on sen perustuttava kestävään ja oikeaan näkemykseen Suomen roolista Natossa. Ja se on nähtävä osana laajempaa globaalia monenvälistä YK-järjestelmää, jonka sääntömääräiset puitteet luo YK:n peruskirja
ja sen keskeiset periaatteet, kuten yksipuolisen asevoiman käytön kielto sekä periaate riitojen rauhanomaiseen ratkaisemiseen ensisijaisuudesta. YK:n peruskirjan periaatteet sitovat Naton jäsenvaltioita täysimääräisesti, eli kaiken mahdollisen asevoiman käytön on tapahduttava YK:n peruskirjan mukaisesti. En kuitenkaan yhdy siihen, että olisimme ennen sitä olla. Syillä on sanottava, ettei ole syytä heittäytyä sinisilmäiseksi minkään muun suurvallan tai pienemmänkään vallan valtion suhteen. Kiitos. Kiitoksia Erkki Tuomio, ja seuraavan asiantuntijapuheenvuoron käyttää tässä avoimessa kuulemisessa erikoislähettiläs Heikki Talvitie, ole hyvä. Arvoisa Arja ja hyvät läsnäolijat, katson tätä